kutsua henkilöitä questiin 3 eri tavalla. Manuaalisesti, yhteystiedoista tai tiedostotuonnin avulla. Jos haluat lisätä kutsulistan manuaalisesti, näkyviin tulee tekstiruutu. Lisää kutsutut kopioimalla ja liittämällä heidän sähköpostiosoitteensa tekstikenttään. Varmista, että jokainen sähköpostiosoite on omalla rivillä. Kun olet kopioinut ja liittänyt kaikki kutsutut tekstiruutuun, klikkaa seuraava. Seuraavassa valintaruudussa voit valita, kutsutaanko lisättävät kutsutut sähköpostitse. Jos haluat kutsua henkilöt sähköpostikutsullamme, varmista, että olet valinnut kyllä, haluan kutsua henkilöt sähköpostitse vaihtoehdon ennen kuin klikkaat valmis. Jos haluat lähettää sähköpostikutsut myöhemmin tai et halua käyttää sähköpostijärjestelmäämme, voit vain lisätä kutsuttavat listalle. Lähetysvaihtoehdot riippuvat siitä, onko kysely jo julkaistu vai ei. Kun lisät kutsulistan tiedostotuonilla, sinulla on enemmän vaihtoehtoja kuin lisätessäsi henkilöitä manuaalisesti tai yhteystiedoista. Mikä tärkeintä, voit tuoda mukana taustatietoja. Kun lisät kutsulistaa tiedostotuonille, sinua pyydetään ensin valitsemaan tiedosto. Huomaathan, että hyväksymme vain Excel- ja CSV-tiedostot. Sinun on määriteltävä tiedosto niin, että jokainen kutsuttu on eri rivillä. Jos haluat tuoda taustatietoja, lisää ne sarakkeiksi. Seuraavassa valintaruudussa sinua pyydetään valitsemaan tuotavat tiedoston otsikot. Jos tiedosto sisältää vain yhden sähköpostisarakkeen, ohjelmisto pyrkii tunnistamaan sen. Jos haluat analysoida tietoja tietyn otsikon perusteella, varmista, että kyseisen kentän suodatettava valintaruutu on valittuna. Kun kenttä on suodatettava, sitä käsitellään kysymyksenä, johon on olemassa kiinteät vastausvaihtoehdot. Näin sen perusteella voidaan luoda analyysejä ja näyttää tiedot kaaviomuodossa. Jos kenttä ei ole suodatettava, sitä käsitellään kysymyksenä, jolla on avoimet vastausvaihtoehdot. Kun olet tehnyt valinnat ja tarkistanut asetukset, siirry seuraavaan vaiheeseen klikkaamalla seuraava. Seuraavassa valintaruudussa voit valita, kutsutaanko ne kutsutut, jotka jo lisätä sähköpostitse. Jos haluat kutsua henkilöt sähköpostikutsullamme, varmista, että olet valinnut kyllä, haluan kutsua henkilöt sähköpostitse vaihtoehdon ennen kuin klikkaat valmis. Jos haluat lähettää kutsut myöhemmin tai et halua käyttää sähköpostijärjestelmäämme, lisää kutsuttavat vain listalle. Kun tuot taustatietoja, jokainen tietokenttä lisätään piilotettuna kysymyksenä questin loppuun. Kysymykset eivät näy vastaajille heidän vastatessaan questiin. Niihin kuitenkin vastataan käyttämällä kullekin vastaajalle tuotuja tietoja. Tämän tuloksena tiedot voi sisällyttää raportteihin. Jos olet tehnyt tiedosta suodatettavia, voit luoda tiedosta analyysejä. Tuota taustatietoa voi käyttää myös kutsusähköpostiviestien, ilmoitusviestien, kysymystekstien ja lisätietojen muokkaamiseen.